No, eikä... Se on se! Mitähän tää nyt vaikuttaa niin? No niin, vaikuttaa vähän se. Vähän aika paljonkin. En tiedä kannattaako tuonne lähteä. Onneksi näitä tiputtu nyt pinnojen puolelle, että nää ei vie näitä pinnoja poikki. Sekin on nimittäin mahdollista. Ehkä me ei mennä sinne. Se letku on irti taas! Vaan se letku kiinni! Letku!